sekuntia, eli hyvä kulku. Ja nyt Suvi Minkkinen makua, mutta hän on ehtinyt jo tuonne. Ja suomalainen viime kauden kometta nousi uudelle tasolle, jo 4 osumaa Minkkiselle. Ja viimeinenkin osuu. Nyt Minkkinen saa hyvän alueen. Osua pitää, se on selvä. Ja Minkkinen on saanut jo 3 pois. Enää 2 jäljellä. Vielä viimeinen Minkkisen viimeinen. Ai, osuu! Minkkinen osuu tänään kaikki 10. Ja kohta väliaikaan ylivoimaiseen johtoasemaan. Kyllä. 14 edellä Magnussonia. Huippu onnistuminen tänään Suvi Minkkisellä. Tätä vähän jo odoteltiin. Nyt tulee 6,3. Kyllä. Ja 20 sekuntia edellä. Lisää tulevaa. Minkkinen repii johtoasemaa. Hyvä Suvi, menet voittoon tänään! No niin, sieltä tulee vahvistusta Metsän Siimeksestä. Suvi Minkkinen matkalla voittoon. Hyvällä rytmillähän Suvi vielä tulee. Tietää varmasti, että nyt otetaan jokainen sekunti kotiin tästä. Ei tarvitse säästellä nyt. Pikkusen on tultu nyt taaksepäin, 16 sekuntia on edelleen, mutta että nyt on enää matkaa niin vähän. Loppusuora on enää jäljellä. Tänään täydellinen onnistuminen. Ampumapenkalla kaikki 10. Hiihtokin on sujunut. Taso on noussut viime kaudesta, kun vielä pysyy loppuun asti pystyssä ja linja yli. Minkkinen ykkösenä maaliin maailmancupin pikakilpailussa Östersundissa. Mahtavaa, onnea Suvi, todella hieno veto tänään. Ja äänen väristä. Tässä nähdään tulokset tämän päivän kilpailusta. Suvi Minkkinen, uran ensimmäinen maailmancupin osakilpailuvoitto. Nyt napsahtaa ensimmäinen voitto henkilökohtaisessa kilpailussa. Mitali menee varmaan sitten aikanaan parisekaan viestivoitto mitalin jatkoksi. MM-pronssi, tämä matka MM-pronssin jatkeeksi. Mutta tänään hän on kaikista paras. Ja noin sitten yhteiskuvaan nämä 3 parasta tässä. Minkkinen, Magnusson, Michelon ja muut kisaavat sitten kohta palkintonsa.